meidän 7-vuotiaalla pojalla on semmoinen tapa, että se tykkää aina lisätä kärryihin jotain, kun ollaan ostoksilla, tai se vaan haluaa ostaa jotain random tavaraa. Ja meillä oli eilen keskustelu tämän ympärillä, kun tultiin kaupasta, ja tää siunasi mua ihan mielettömästi. Tää on toki hauskaa, mutta se myös puhutteli mua, joten mun on pakko jakaa tää. Nimittäin meidän poika aina tykkää sanoa, että sä voit vaan ottaa sen, ihan kasuaalisesti, että sä voit vaan ottaa sen sit niinku mun lompakosta. Niin silloinhan se on vähän kuin mä olisin ostanut sen. Ja me ollaan vähän silleen, että niin, mutta kun Muru sun lompakossa ei oo mitään. Että sun lompakossahan on vaan senttejä. Ja hän on vaan, että no mutta sunhan lompakossa aina on jotain, et eikö? Ja se niin kuin, the level of confidence ja faith, se sen niin kuin uskon ja varmuuden ja niin kuin, jotenkin se varmuus, millä se sanoo sen, se tietää, että se ei toimi omasta lompakosta, vaan iskän lompakosta käsin. Ja tää pisti mut miettimään, tää siunasi mua mielettömästi ja pisti mua miettimään, että mitä jos meillä olisi tämmönen luotto meidän isään. Mitä jos meillä olisi semmoinen luotto, me tiedettäis ketä me ollaan, me tiedettäis kuka meidän taivaallinen isä on, me tiedettäis mikä meidän perintö on Jumalan lapsina, me tiedettäis, että me ei toimita meidän lompakosta käsin, vaan isän lompakosta, me ei toimita tästä realmista käsin, vaan me toimitaan taivaasta käsin. Me tiedettäis, että ihan sama miltä meistä tuntuu, mitä ihmiset sanoo tai miten ihmiset näkee meidät, ihan sama miltä meidän olosuhteet näyttäisi, miten niin kuin hopeless, mikä tämä on suomeksi, miten tuntuisi niin kuin epävarmalta, toivottomalta, miten ihmisten silmissä meillä olisi mitään tai meidän tilanne näyttäisi ihan mahdottomalta, niin me tiedettäisiin, että me ei toimita tästä maailmasta käsin. Meidän resources ei ole tästä maailmasta käsin, vaan me toimitaan taivaallisesta käsin. Jesus is our provider ja hänessä elää koko Jumalan täyteys, joten silloin meissä elää koko Jumalan täyteys. Ja me ymmärrettäisiin, että me ei eletä olosuhteiden mukaan, sen mukaan miltä meistä tuntuu, sen mukaan mitä ihmiset ajattelee meistä, vaan me tiedettäisiin, että me eletään taivaallisesta käsin, me tiedettäisiin meidän perintö. Ja mitä tahansa sä kaipaat tässä hetkessä, iloa, rauhaa, täyteyttä, vastauksia, läpimurtoja, parantumista, uusia ovia, business-viisautta, ylipäätään viisautta, mitä sä tarvitkaan sun elämään, niin me voidaan luottaa semmoisella niin kuin level of confidence that it is found in him. Me ei eletä meidän lompakosta, vaan meidän isän lompakosta ja hänen resursseistansa käsin. Toivottavasti tämä siunasi teitä jotakin tänään ja ihanaa päivää sulle.